Joo, nyt on vähän joka paikka täynnä. Tämähän näyttäisi tänne sopiva. Mulla on jotain... No on siinä muutaman sormen väli tosta vetupuskurista. Kestäis nyt tulla vähän vauhdillakin. Ehkä. Ja. No hyvin mahtuu ovikin auki tähän ja... Ja. Myöskin. No, tää mahtuva tallin ovi kiinni. Se ihan hyvin. Tästä ei kuitenkaan mahtuis kävelee, niin joo, täällä tuolla edessäkin se varmuusvara. Tuosta pihalla tilaa.